No niin, se olisi aika pienen DIY-homman, eli meillä on täällä pikkuinen ongelma. Mersun Airmatic-järjestelmä on pettänyt. Auto on käynyt 15 minuuttia eikä alusta nouse. Mittarissa lukee, että vehicle too low, do not drive. No sitten on varattu parit laitteet tähän diagnosointiin. Mulla ei ole Mersun Star softaa olemassa koneella. Niin tää menee vähän perustietojen varassa. No yksi juttu on se, että silloin kun avaat kuskin oven tai minkä oven tahansa, niin järjestelmä haistelee mikä on auton korkeus. Ja kompressorin pitäisi käynnistyä. Testi. Siellä kuuluu sihahteluja, mutta kompressori ei käynnisty. Toinen ovi. Kuuluu taas järjestelmän ääniä, mutta kompressori ei käynnisty. Voi hele minkä teit taas. Avasin nokkapellin, niin kompressori hörähti. Eli se pyöri, mä kuulin sen äänen selvästi. En tietenkään saanut videolle sitä. No, jatketaan. Sulake rasia, mutta jo pelkällä päättelyllä, jos kompressori pyörähti äsken, niin sulakkeet on kyllä kunnossa, niin kuin vois kuvitella. No sit sekataan sulakkeita. Virta tulee, molemmin puolin on tietenkin. Ei tule. Ei tule. No, en tiedä onko nää sitten pimeitä, mutta tähän yhteen kyllä tulee niinku kahta puolta. Ja sitten tuossa itse asiassa pitäisi olla noita releitä. Pitää selvittää mikä on se Airmaticin rele sitten. Siitä se lähti. Motherfucking darra. Kompura ääni. Taas. Kiulu käyntiin. Vaan ei kuulu kompuraa minun korviin vielä. Itse asiassa kuuluu. Voiko olla näin pieni niksi? Releitten herkistelyä. Joo, sehän sihahtelee. Jumalauta. Sehän on jo ajokorossa. Perkele. Tää olisi ollut äkkiä lavettikyyti. Releen vaihto. Siis ensin tietysti vikaselvitys. Se on nyt noussut. DIY. Just saved 500 EG. Eli ongelma oli hapettunut releen kontaktipinta. Ja nyt se perkele nousi auto.